Ruvetaanko me vähän kyselemään näitä nyt? Mikäs lippu tää on? Ei oo tietoa. Ei itse. Okei. Mikäs tää? Paha vai? Hyvä. Putan. Putan. Okei. Saatome ja Prinsipi. Saatome ja Portugal. Gambia. Oikee. Ja oikee. Panama. Siellä on kanava. Entäs tämä? Korean demokraattinen kansantasavallus. Se oli hienosti sanottu. Egypti. No niinpä on. Päivän tässä jänkiniä. Näin on. Muistuuko tämä? Brasilia. Mennään seuraavaan. Portugal. Marokko. Ja? Etelä-Afrikka. Turkki. Pahama. Pahama. Mä en ehdi ottaa näitä. Brasilia. Ukraina. Muistatko, mikä tää oli? Brasilia. Se on tota noin niin. Brasilia. Mut arvaa mitä, Elli. Sä muistit 190 maata. Sä muistit 190 maata, Elli, ja se on ihan käsittämätön suoritus. Sä oot nyt kyllä varmasti tehnyt tähän, paitsi että sä oot nuorin osallistuja täällä. Olet 3-vuotias ja muistat 190 maan liput ulkoon. Onneksi olkoon. Kiva, kun kävit ja hyvää uutta vuotta. Onneksi olkoon, Elli. Upea suoritus. Nyt mennään mainoskatkolle ja sen jälkeen Portugal.